Täällä sit ollaan Sveitsin alppien sydämessä. Mikä on tehtäväsi täällä, Gadgetsetä? En tiedä vielä, Penny, mutta pomo sanoi kertovansa sen tänne tultuani. Kokeiltaisiko vuorikiipeilyä? Hyvä idea, Penny. Lähdetään. Olin oikeassa tohtori Glovecatsket on tuossa junossa. Miten niin me? Minä olin oikeassa. Kyllä, tohtori. Painu takaisin työhön, äläkä päästä häntä näkyvistäsi. Katsotaanpa. Köysi, kengät, hakku, selkäreput. Tarvitaan tosi paljon varusteita, kun kiipeillään vuorelle. Tietenkin, Penny. Siellä ylhäällä ihminen on luonnon arvoilla. Oi, ylös on totisesti pitkä matka, katsot sitä. Juku, miten kaunis tämä Sveitsi on. Pitää kai panna lumikengät jalkaan. Et kai aio kiivetä tuonne. Tietenkin aio. Et näköjään tajua, että minä olen ihan syntynyt tällaiseen. Mutta setä, siellä voi olla liukasta ja kylmää. Ole ihan huoleti. Jää Brainin kanssa tänne. Minä käyn pikavauhtia ylhäällä. Pahuus, miten kivaa tämä on. Voi ei, syntyy lumivyöry. Saatan rikkoa ennätyksen. Vauhtia, Gadgetkoimet! Vyöry vain kasvaa. Meidän pitää pelastaa hänet. Tartu köyteen, Brain! Hän tulee vauhdilla! Vai ei! Hän joutui toiselle puolelle! Hiivatti! Mistäs tuo köysi tuli? Hui, vauhtia, Gadgettakki! Vauhtia, Gadgettakki! Tuolla hän on! Hän suuntaa kohti huippua! Meidän pitää saada apua! Tämä on upea vuorikiipeilyä. Olisi pitänyt keksiä se ennen. Jos nyt vähennän hieman taakkaa, niin saatan päästä huipulle. En voi katsoa! Palvelua. Päällikkö Quimby, miten pääsitte tänne ylös? Viis siitä. Tässä on tehtäväsi, Gadget. Mad aikoo varastaa Sveitsin kultavarannon. Tehtäväsi on turvata tuo kulta. Tämä viesti tuhoutuu itsestään. Ei hätää, pomo. Tarkastaja Gadget on jo matkalla. Gadget ja Quimby sopivat juuri jostakin vuoren huipulla. Tämä Gadget on jonkinlainen rohkeuden perikuva. Vaiti, Gadget on pelkkä nolla. Kuuletkos? Teidän olisi pitänyt nähdä. Riittää. Pysyttele vain hänen kannoillaan ryöstöön saakka. Niin, tohtori Glow. Käki kello seppä. Onko kaikki valmista? Ja minun pitää
pitäisi selviytyä pankkikeikasta tunnissa. Hyvä, jatkakaa. Pian, hullu kissa. Kaikki tuo kulta on minun. Ellei tämä pankki ole hullun varma, tarkastaja Gadget hoitaa asian kuntoon. Wow, tuo näyttää vahvalta. Tarkastaja Gadget otaksun. Palveluksessanne, pormestari. Hollissa on aikalukko. Se avautuu millä hetkellä tahansa. Hiivatti. Taisin rikkoa kelloni vuorella. Mitä? Se kulta on poissa. Onneksi olkoon, kelloseppä. Olet toiminut hyvin. Kiitos, tohtori Kloon. Kultaa sulatetaan nyt. Hankkiudun nyt eroon Gadgetista! Tarkastaja Gadget, mikä haaste! Hänet hoidellaan, tohtori Kloon! Kiitos! Joka gramma on poissa, uskomatonta! Tämä holvi on murtovarva! Miten se on tehty? Älkää surko! Tarkastaja Gadget ratkaisee tuon pikkumysterin ja palauttaa kullan. Varmasti. Uskotteko pystyvänne siihen? Brain, vahdi Gadget setää. Minä suoritan hiukan tutkimuksia. No niin, jos aikalukkoa on sorkittu, tämän pitäisi paljastaa se. Ihan kuten arvelin, niin on käynyt. Mutta tohtorimiehet eivät pystyisi tähän, joten hän on kai palkannut spesialistin. Mistä alkaisin? Katso, juhla! Älkää lopettako minun takieni. Niin, meidän ei sovi nyt juhlia. Katsotaas. Korjautan ensiksi tämän kellon. Missähän? Joo. Kas! Kellotehdas! Kelloseppä, oletko yhä siellä? Nitistä Gadget! Kyllä, kyllä, tohtori Klaam! Ensin minun pitää valmistaa asia, niin se on uusi kello Gadgetille. Mitäs se tekee? Siinä on sisään rakennettu laite, joka laukaisee kaikki hänen laitteensa joka tunti aina tasatunnein. Erittäin nerokasta. Gadget tuli. Haloo, onks täällä ketään? Jaa, herra Gadget, miten voin auttaa teitä? Miten tiedätte nimeni? Eivätkö kaikki tiedä? Täällä Sveitsissä kaikki ovat mahtavan tarkastaja Gadgetin suuria ihailijoita. Etenkin minä. Saisinko nimikirjoituksen? Totta kai. Gadget-kynäni onkin tässä. Olette aina valmiina. Kiitos paljon. Ja nyt te saatte jotakin minulta. Kello! Hyvin ainutlaatuinen kello. Olipa mukava vanhus, mutta nyt pitää etsiä se kulta. Brain, odota täällä hetki ja minä... Iivatti! Tapaan vain erään henkilön täällä. Paini, selvä. Ei, täällä ei ole suuria kultamääriä. Brain,
Sain kaikki juustotahrat pois. Takaisin tehtäväämme. Kahta vaille kolme, aika kuluu hukkaan. Pahus, taas umpikuja. En ikinä löydä kultaa tällä vauhdilla. Kello on kolme. Kuinkahan Gadget sitä pärjäilee? Hei Brain, laitteessani taitaa olla jotain vikaa. Tämä on sitten kaupungin viimeinen kellotehdas. Ellei kulta ole täällä, joudun aloittamaan alusta. No niin, miten edistytte? Pian voimme viedä kaiken kullan varastoon. Loistavaa! Kas niin? Sen täytyy olla tämä paikka. Ei ketään työssä. Gadgetin veljen tytär. Missä se tyhmä kelloseppä on? Kelloseppä! Kelloseppä! Jaa, tohtori Glow! Senkin taitamaton ääliö. Tehtaassa on nyt vakoja. Eliminoikaa hänet! Jaa, tohtori Glow, heti pomaa! Tämä se on! He sulattavat kullan ja palaavat sen koneiden osiksi. Minun pitää kertoa sedälle. Hyvä, tuo hänet tänne. Sido hänet tuohon tuoliin. Olen kehittänyt jotain hyvin erikoista tällaista tilannetta varten. Älä liiku. Tule nyt, Brain. Emme ehdi nyt leikkiä. Tutkimme tärkeitä juttua. No, hyvä on. Itse asiassa minun on helpompi miettiä täällä, missä kulta saattaisi olla. Anteeksi, neiti. Mitähän kello mahtaa olla? Hetkinen. Nyt se on tasan neljä. Kiitos. Kuule, Brain, minun lienee parasta tarkistaa laitteeni. Ehkä se kelloseppä tietää, mikä niissä on vialla. Tohtori Glow! Mitä? Gadget on yhä elossa. Se kirottu kyttä. Eikö siinä kaikki? Hän on menossa kelloseppän luo. Kelloseppä! Vastaa, kelloseppä! Tätä tietää! Ette selviä tästä! Setäni Gadget... Nuo ratakset! Piilotatte siis kullan niihin! Nyanja, pikkuinen! Varastoin sen erästä ystävää varten! Näppärä juttu vai mitä? Kun kello on viisi, heräälle koittaa ikuinen yö! Kelloseppä! Nyanja, tohtori Glow! Gadget elää! Eläköhän! Gadget on tulossa sinne! Nitistäkää hänet, tai minä nitistän sinut!
Kyllä, pomo. Ihmiset ovat niin vastuuttomia, vai mitä, Totti? Eikös olekin komea rakennus, Brain? Toivottavasti kellosepällä on aikaa minulle. En voi jatkaa tutkimuksiani, jos laitteeni ovat epäkunnossa. Teen niistä entistä hullummat. Tarkastaja Gadget! Niin, päivää taas. Miten nyt voin auttaa? Laitteessani on jotain vikaa ja minä tuumin, jos... Jos minä voisin korjata ne, no sehän on suuri kunnia. No niin, tuota aivan. Tulkaa tätä tietä. Vien teidät erikoispajaaniin. Siis, mikä nyt sitä vaivaa? No, en ole aivan varma. Kaikki laitteeni tuntuvat olevan ihan sekaisin. Vai niin, sehän on kummallista. Onko olonne mukava? Kyllä, kiitos etukäteen. Hyvä, olkaa nyt renosti, niin hoidan kaiken ihan hetkessä. Onko kaikki valmista siellä? Ihan varmasti, herra kelloseppä. Minä tarkkailen tätä kaikkia valvomosta käsin. Brain, toivotaan, ettei tämä kestä kauan. Minun pitää etsiä tuo kulta. No niin, tarkastaja, nyt se alkaa. Niin, Brain. Hyvä on, mutta peitä se sen jälkeen. Osat ovat puhdasta kultaa. Gadget, onneksi olkoon, vanha ystävä. Toimit taas nerokkaasti, kun jäljitit tuon kullan. Gadget, iski jälleen. Niin, tietenkin. Tähän suuntaan, kelloseppä. Hyvin toimittu, Gadget-setä.
Ui sinua, raukkaa! Olet vilustunut! Mitä nyt käytsit sitä? Lääkettä. Vartavasten brainille. Sain reseptin eläinlääkäriltä. Hyvä. Meidän ei pidä ottaa lääkettä omin nokkinemme. Vanhemmat ja lääkärit päättävät aina, mitä lääkettä tarvitaan ja kuinka paljon. Lääkkeet tehoavat vain, jos niitä käytetään oikein. Tiedätkö, Speni, yksi juttu tehoaa vilustumiseen lääkettäkin paremmin. Mikä se on, käytsit sitä? Se, ettei lainkaan vilustu! Ah, ah, ah.